Kerrassaan, miltä tuntuu vanhan liiton legenda? Joo, vanhan liiton legenda. Kyllä, sä oot tehnyt pitkään jo. No, ihan tavallisen tuttu. No niin, olkoon. Mitä sulla on tää ura nyt sitten jätkä? Mitä sä nykyään sitten touhulit tätä? Mitkä somea nykyään haluaa? No siis, nyt mä oon eka kertaa Assemblyllä nyt tänään. Mä en oo ikinä aikaisemmin ollut täällä ja mä oon ottanut Twitchiä vähän haltuun. No niin, no niin, hyvä. Munkin mennä striimit hyvin. Mä saan 99% nopeammin saman kuin kanavista. Miten sulla tuopano menee tosi hyvästi, kun saatiin pitkään tehdä, että sä osaat tämän homman. Se menee vaan hyvin pitkään, eikö? No joo, siis on se alkanut tosi kivasti. Mä aloitin tässä vuoden alussa ja mä oon pelannut siellä lähinnä kodin. Siis on niin. No niin, se on legendaista. Kuinka kauan sä oot muuten tehnyt somen? Saatiin kuinka alkuperä sieltä, kun minun sä oikein aloitit. No mä aloitin YouTuben tekemisen 2012 sitten näiden videoblogien tekemisen. No niin. 10-vuotiaana. No niin, se on hyvä. Mä aloitin 2007, niin olen kumminkin sitä vanhaa sukupolvea näistä räjähdistä. No sä oot aloittanut paljon aikaisemmin. Niin 2007. Niin. Kiva, kun sä muistat. Kun loppuun onko sekoittanut niin paljon ihmisiä ja miljoonia sometyyppejä, sä muistat. Puhuttiin kiinni, kun muistat, mutta se on ihana asia. Joo. Ja mäkin muistan sen. Kiva, sekin on. Mitä sulla on muuten, mikä on niinku tavoite se, että Twitch aika, mikä on seuraava etappi, miten valvotaan soitun supervaltakunta, mitä se jatkuu seuraavaksi? En mä tiedä, ei mulla mitään sellaisia suunnitelmia niin vallottaa mitään, mutta kyllä mä aion toi striimaamista jatkaa ja kyllä mä YouTube-videoita niin samalla tavalla, että ihmistä sydämät, että positiivista sisältöä näin se on. Joo. Joo, kiitos. Kiitos kun haastattelit. Kiitos. Kiva, kiitos.